Britannian X-Factor-ohjelman finaaliin päässyt laulaja Saara Aalto on parhaillaan pikavisitillä Helsingissä. Helsinki-Vantaan lentokenttä täyttyi päivällä Saaran faneista ja median edustajista. Saara huuma jatkui illalla Senaatin torin yllätyskonsertissa. Saara Aallon tämänpäiväinen Helsingin visitti ei ole mikään spontaani vierailu, vaan X-Factor-ohjelmaformaattiin kuuluva, tarkoin käsikirjoitettu ja ohjattu osuus. Saara huuman nostattaminen oli joka tapauksessa helppoa, sillä Aalto on nyt Suomen ykköspuheenaihe. Briteissä on 63 miljoonaa ihmistä ja nyt ollaan kolmen parhaan joukossa, joten on sanaton. Joulupukkikin tunnustautuu Saara Aallon kannattajaksi, mutta vakuuttaa samalla, ettei hänellä ole vaikutusvaltaa kilpailun lopputulokseen. Minä en pysty siihen vaikuttamaan, mutta toivotaan, että joulun taika ottaa. Te olette tullut katsomaan nyt tänne Saaraa. Oletko sä kuinka innolla seurannut tuota Saaran kilpailua tuolla Britanniassa? No, ne on ollut aika hienoja. Ja mä oon tykännyt tosi kovasti. Hyvänä aika, mun lapsuuden unelmat pääsee areenalle laulamaan, niin nyt tulee sit se iso areena. Aika sairaan siistiä. Saara Aalto, miltä tuntuu nähdä tää suomalaisten kannustus nyt? Ihan mieletön. Mä oon Suomessa, että ihmiset on täällä kannustaa ja mahtavia kylttejä. Ihan mieletöntä. Senaatintorilla fanitus jatkui ja Suomen ja Britannian liput riehuivat. Miten te näette tämän Suomen kannalta? No onhan tämä ihan, mä oon ymmärtänyt Saaraa seurata ihan maailmanlaajuisesti, että oon nähnyt Facebookissa ympäri maailmaa kannustusviestejä, niin onhan tämä hieno mainosta. Ensi lauantaina Saara Aalto laulaa Lontoon Wembley-areenalla 10 000 ihmisen edessä. X-Factor-finaaliin itsensä laulanut Saara Aalto villitsi suomalaisfanejaan Helsingin pikavisiitillä. Näistä lisää hetken kuluttua. Britannian X-Factor-laulukilpailun finaaliin upeasti edennyt Saara Aalto teki tänään pikavisiitin Helsinkiin ohjelman kuvausten takia. Kilpailun voittaja selviää viikonloppuna Lontoossa. Aalto sai Helsingissä suomalaisfaneilta erittäin lämpimän ja innostuneen vastaanoton. Kiitos! Suuren yleisön ja median huomio oli taattu, kun Saara Aalto saapui vuorokauden pikavisiitille Helsinkiin. Mikä on Saarassa parasta? Kaikki. Hauskuus, talentti, mielikuvitus, toi ilo ennen kaikkea. Mun mielestä Saarassa on parasta just hänen äänensä ja niinku se hänen persoonallisuutensa. Hän tapasi fanejaan, mutta mielessä pyöri ensi viikon lopun finaali. Mä uskon, että se iso areena myös sopii mulle ja mä teen parhaani, että mä täytän sen ison lavan ja hallin sitten omalla energiallani ja toivottavasti se riittää. Suuriin puitteisiin Saara Aalto saikin tuntumaan, kun hän esiintyi yksinään monituhattaiselle joukolle Senaatin torilla. Valtava väkijoukko joutui odottamaan, sillä esityksen alku venyi lähes tunnin ilmoitettua myöhemmäksi, mutta tunnelma torilla vain tiivistyi. Laulujen välispiikkeinä hän kertoi etenemisestään X-Factor-kilpailussa, joilla hän kannusti kaikkia tavoittelemaan unelmiaan. Teillä jokaisella on sydän, teillä jokaisella on joku unelma. Te ette välttämättä vielä tiedä, mutta teillä on se, kun oikeasti kuuntelette. Niin älkää ikinä päästäkö siitä unelmasta irti. Jos teillä on joku sellainen asia, joka tekee teidät iloiseksi, niin älkää ikinä päästäkö siitä irti, vaikka muut sanois mitä.